Jääkiekko käytössä meillä hieman yli 13 000 katsojaa saadaan tänne upealle Nokia-areenalle mahtumaan ja konserteissa tosiaan jopa 15 000. Maailmanluokan teknologiaa ja voidaan puhua ainakin Euroopan hienoimmasta uusimmasta hallista. Kerro hiukan näitä teknisiä pääspeksejä, että mitkä on niitä asioita, mitkä ensisijaisesti pitää tietää tästä uudesta hallista. No ehkä varmaan kuitenkin se projisointi tuohon jäähän on meillä se ensimmäinen, niin kuin mikä on aika upea, että se tukee 3D-teknologiaa. Ja kuudella projektorilla me muodostetaan yksi kokonainen näyttöpinta tuohon jäähän ja saadaan aika upeita show-elementtejä sen avulla sitten rakennettua tuohon jäähän. Ja se on sellainen, niin kuin mitä kuitenkaan ei Suomessa ihan hirveästi ole ollut niin vielä käytössä. Että sitä tuodaan isosti sitten ja ottelutapahtuman alussa on varmasti aika monen spektaakkeli luvassa. Joo, ja silloin puhutaan juuri ilmeisesti näistä tämmöisistä visuaalista elementeistä, mitkä esimerkiksi Pohjois-Amerikasta on tuttuja. Kyllä tämä ottelutapahtumahan menee niin tuon NR-suuntaanhan me mennään hyvin vahvasti tällä hetkellä. Ja lisäksi meillä on täällä taustalla näkyy, niin meillä on täällä ripponit kiertää koko hallin kahdessa kerrassa ja toisen pituus 280 metriä, toinen 282 metriä löytyy. Ja sitten meillä löytyy myös Suomen ja Euroopankin yksi suurimpista mediakuutioista tuossa. Senkin erikoisuutena on se, että sitä pystytään tarvittaessa vaikka sitten pyörittämään tuossa, että se on täysin kääntyvä ja se on, sanotaanko näin, pienen omakotitalon kokoinen. Meillä on käytössä täällä areenalla Fast Ice-jäädytysteknologia ja se tulee ihan itse näiden uusien Zambonienkin kautta, eli puolet NHL:ssä tätä jo käyttää ja me ollaan ensimmäinen sitten Suomessa, joka tänne sen saa käyttöönsä. Ja jää jäädytetään tosiaan tämmöisellä sumuteknologialla, eli se mahdollistaa sen, että jää on yksinkertaisesti se kuivuu nopeammin ja silloin se on myös nopeampi silloin terän alla. Eli mahdollisesti Weishokin kautta me nähdään ehkä uusia nopeusennätyksiä täällä areenassa. Weishokin mainittu, eli älykiekosta puhutaan. Sehän on arkipäivää kaikissa liigahalleissa jo, mutta tässä uudessa areenassa, niin tuleeko tässä jotain lisäherkkuja vielä nimenomaan vaikka katsojien suuntaan? Kyllä me tuodaan hyvinkin interaktiivinen katsojakokemus nimenomaan tämän teknologian avulla ja Weishoki on tässä meillä isossa osassa, eli me saadaan tiettyjä automaatioita rakennettua sen kautta. Eli jos me määritellään, että kun pelaaja laukoo 140 kilometriä tunnissa, LED-ripponit voi toistaa suoraan automaattisesti tietyn efektin, ja voidaan ajaa myös äänen toista laitteesta esimerkiksi joku tietty ääniefekti tähän, joka tunnistaa, että nyt oli muuten kova laukaus. Onko toi kaukalo jollain tavalla spesiaali? Ainakin mainokset ei ole vanhan tyylisiä, että lyimataan vähän muovi lätkyrää pleksin päälle, vaan toihan on kokonaan siis valotaulua toi kaukalo. Joo, meillä on itse asiassa maailman ensimmäinen LED-kaukalo, ei ole missään muualla. Täysin suomalainen innovaatio ja on Vepen toimittama kaukalokokonaisuus ja ollaan erittäin innoissamme tästä, että tämähän on meille niin kuin taas yksi hauiksen näyttö sitten tietyllä tapaa tämän areenan kanssa, että meillä on tällainenkin täällä ja se mahdollistaa meillä myös sitten tietysti mainostajien mainosarvon ihan huomattavan noston sekä myös sen ottelutapahtuman rikastuttamisen sitten tämän LED-pintojen avulla. Ja tässä hallin ympärillä täällähän on kasinoa, Lapland Hotels ja muuta. Olenko ymmärtänyt oikein, että kaikki nämä eri yksiköt toimii mahdollisimman selkeässä synkronissa keskenään, että areena palvelee kasinoa, kasinoareenaa, Lapland Hotels sitten kaikkia muitakin kumppaneita. Kyllä, meillä on tässä hyvinkin niin kuin vahva synergia kaikkien eri toimijoiden kesken, ketä me tässä niin kuin tapahtumia järjestetään. Että kyllähän tämä muuttuu meillekin tosi paljon, jos mietitään Hakametsän ottelutapahtuman järjestämistä. Nyt tullaan keskelle kaupunkia uuteen kokonaisuuteen, missä on muitakin toimijoita. Mutta kukaan ei ole kilpailijoita keskenään, vaan me ollaan yhteistyökumppaneita kaikki toinen toisillemme.